Joo. Elikkä mullahan tuli viestiä tuossa jonkun aikaa sitten, että lähtisinkö minä Karjalan lennoston kanssa, elikkä armeijan kanssa pilikille. Niin tottahan kai sitä lähettää armeijan kanssa silloin pilikillä käymään ja katsotaan, että mitä sitä tulee ja näin poispäin. Elikkä puhutaan nyt niinku sotilaat! Vähän kuuluvaa mulla äänellä, kun lähettää armeijan kanssa pilikille! Ei muuta kuin jatketaan myöhemmin! Siellä on. Siellä ne pojat pilikkuu. Yräkkä on kyllä niin hirveä siellä, että ei. Joo. Linjasta on. Tää on hukkia rivissä vähän enemmän vähän. Joo, sehän on pilikkipäivä tässä ohi ja tosiaan Karjalan lennoston mukana olin tuolla pilikillä. Niillä on omat pilikkikisat sinne ja varusmiesten ja sitten henkilökunnan, niin minä pyörin siinä ja vähän varusmiehille annoin sinne vinkkejä ja näin poispäin. Mutta ilma oli niin huono, että ei oikein voinut tulla kuvata puheesta. Varmaan se on mitään selviä, mitä pätkiä teki. Että oli niin, toistakymmentä metriä sekunnissa oli tuo tuuli. Oli huono keli, eikä kalakkaan oikein purru tänne. Mutta kiitos, terveiset koko Karjala lennostolle, varusmiehille ja henkilökunnalle ja näin poispäin. Että oli mukava pilikkiä ja siinä vähän jututta porukkata ja näin poispäin. Että ei siinä sen kummosempia. Ei muuta kuin jatketaan taas harjoituksia eteenpäin ja tällä kertaa oli tämmöstä pätkää ja katsotaan mitä on luvassa. Tullaanko ensi vuonna uudestaan tuossa varusmiesten kanssa tänne pilikille ja näin nikkästi. Mutta ei mitään, terveiset sinne vielä kerran Karjalan lennosta ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.